Tervetuloa takaisin Mighty Finland podcastin pariin. Täällä taas tuttuun tapaan Ville et Ville. Moro Ville. Morjesta Ville. Jatketaan tässä siitä, mihin edellisessä jaksossa jäätiin, eli pikemmittä puheitta. Tervetuloa takaisin studioon, Jan Knutti. Kiitoksia, kiitoksia. Mukava olla taas täällä. Mutta hei, miten sitten sun sotilasuran jälkeen, milloin sä laitat hanskat naulaa? No virallisesti se päättyi 2021. Mä olin siis valmiusjoukkueessa vielä kirjoilla. Mä lähdin 19 lähdin tonne. Ensinnäkin mut siirrettiin niin kuin sukellusmestarin tehtävästä tuolla rajalla. Niin kuin puosun tehtävää, eli vittu talonmiehen hommaa. Ja sitten totesin, että ei vittu kiinnosta kertoa 30-vuotiaille äijille, että siivotkaa häkkin ja tankatkaa auton ja peskää veneet ja muuta. Ja sitten, eikö se ole niin hyvä homma, kun sä vaan teet siitä. Kyseinen henkilö, jos kuuntelee tämän podin, joka tämän sanoi, niin muistaa kyllä homma. Ja sitten mä sanoin, että ei, thanks. Ja sitten mä mietin, että mitähän vittua mä teen. Että mulla on vielä kuitenkin, oliko mun 13 vuotta, että jääkö mä niinku kuihtumaan pois vai lähdekö mä johonkin rikostutkintaan. Ei kiinnosta vittuakaan, en osaa ajaa veneitä, enkä saa ajaa veneitä. Ei kiinnosta. Sitten koitin pinturiksi. No ei, sä oot liian vanha. Sitten mä oon tosi hyvässä kunnossa. Sä oot liian vanha. Ja sitten kuitenkin samaan aikaan, sit kun mä olin jo pois, niin joku vanha häijä palkattiin sitten. Mut. Ei sitten löytynyt oikein sellaista tehtävää, että jos mä olisin niinku halunnut jatkaa, niin sitten mä vaan vedin vittu tulpan. Ja ehkä pelottavin asia, mitä on tehnyt, niin hyppäsin sitten niinku tyhjyyteen. Joo. Ilmoittauduin sitten ihan helvetin korkealentoiseen turvallisuusvalvojan erikoisammuttitutkintoon Helsinkiin. Ja sitten mä sain sen niinku tenttimällä käytännössä läpi. Ja sitten mä olin, olin joku pari kuukautta himassa sitten. Mutta no ei ne kovin vanhoja nyt silloin ollut, mutta poika. Otin saunassa sitten jotain. Sitten se, että tämä on tosi kummallista. Ja sitten vaan, mikä? Niin, että sä et ole ikinä ollut kotoon. Ja sitten niin. Ja nyt sä oot aina kotoon, mutta äiti ei ole ikinä himassa. Sitten mä sanoin, että no, sillä on varmaan vähän piikissä isälle nyt kotoa poisoloa, että ehkä se nyt vähän maksaa tätä. Mutta sitten mä kysyin, että onko tämä niinku, hyvä juttu? On tämä ihan mahtavaa. Ja sitten mä pääsin siitä polkuopiskelijaksi tuonne laureaan. Tein sen 60 opintopistettä ja sitten pääsin tutkinto-opiskelijaksi sit siihen. Ja sitten tuli mahdollisuus tuollaisen kutsun kautta niin mennä sitten hakemaan tuonne EU-komissioon henkilösuojatehtäviä. Sitten 20 syksyllä taisin hakea tai laittaa paperit. Se oli just silleen, että mä olin jeesaamassa Frendei, kelle mä olin duunissa. Just Juhani tästä kirjasta, kello on tää takana Oy ja muuta. Niin taisi olla tuolla niin Nesteen. Se oli sellainen, niin kuin, olisiko se ollut joku, se ei ollut täysseisokki, vaan olisiko se ollut täysseisokki, mutta anyway, niin sitten oli korona-aika, niin sitten mä olin siinä portilla mahtimassa, että aikuiset vittu karvakullimiehet, niin pese kädet, ja sitten mä mietin, että vittu, onko mun 16 vuoden erikoisjoukku ura, niin tähänkö tämä niin kuin, vittu huipentuu, tämä ei lopu tähän, mulla on vielä sitten uusi samanlainen tarina, niin että tässä mä nyt sitten vittu seisoo ja kerron miehille, että peskää vittu kätenne, ja sitten tuli se paikka, että haetko, ja sitten soitin himaa, ja että tällainen että homma on, että koska pitää päättää. Mä sanoin, että no pitää päättää ennen kuin mä oon ajanut Porvoosta himaa. No niin. Sitten sanoin saman tien puhelimista, että hae. Sitten mä hain, ja sitten mulla oli niinku viikko aika laittaa paperit, ja sitten mä pääsin sinne pääsykokeisiin, mistä mä sitten teille mainitsinkin. Ja joo. Et siinä sitten katseltiin niitä pääsykoehommia ja sitten mietittiin, että onpas tosi helpot pääsykokeet. Ja tai vaimo sanoi, että mä mietin, että niin, tämä on kuitenkin maanantai aamusta 6 niin kuin torstai johonkin yöhön, että tähän mahtuu vähän muutakin. Ja sitten ensimmäiset sekunnissa niin kuin tajus, kun meni sinne autotalliin, että vittu, tämä on niin kuin soffi selection. Jos se nyt ihan väärin muista, voi olla, että muistan väärin äijät, ketkä on ollut siellä pitää niitä kokeita, niin tietää ehkä paremmin, mutta olisiko nyt ollut 200-300 jota haki. Ja sitten 30 taettiin kutsua pääsykokeisiin ja viimeinen 10 erää ei päässä, kun se koronatilanne niin kuin äityi pahemmaksi. Ja sitten taas 3 me ei taidettiin palkata. Just. Ja nekin oli aika HC pääsykokeita, että mä olin kyllä niin kuin fyysisesti vittu jo vanha kääpä, niin mä olin ihan loppu.
Niin kuin, mä en pystynyt kävelemään oikeasti. Niin kuin. Mä tulin sieltä lentokentältä suoraan kirjoittaa tuota kirjaa ja hain CrossFit 8 tonnia sieltä sellaiset kompressiohousut, mitä nykyäänkin näkyy somessa, että mä joudun pitää, kun mä oon niin vanha, niin vedin kaljaa kahdella kädellä ja kirjoitin kirjaa vittua. Se oli sitten sellainen viikonlopun ryppyreissu. Oikeastaan joo. No sitten sit olin siellä duunissa sitten tammi-helmi, maaliskuusta 2021. Nyt otin toukokuussa viralliset lopputilin sitten sieltä. Mä olin vuoden ensin hoitovapaalla tuossa yrityshommissa. Kolmisen vuotta, reilu pari vuotta, 2,5 vuotta tuli tehtyä sitten niitä henkivartijahommia siellä. Hyvä paikka alle duunissa, hienot edut ja skidit saa olla yksityiskoulussa. Siis ihan älytön meistä. Mun mielestä tästä pitäisi niin kuin ehdottomasti tiedottaa suomalaisille enemmän, niin kuin, että millaisia uramahdollisuuksia niin kuin esimerkiksi Euroopan unioni tarjoaa. Niin just. Että sitten niin kuin suomalaisia on siellä ihan liian vähän töissä, ihan niin kuin kaikilla tasolla. Ja sitten sanotaan näin, että jos vituttaa töissä, ja oli, siellä tosi monesti otettiin myös, ulos mitattiin kaikki. Eli voi olla, että mä tulin vaikka Kiovasta himaa ja olin 21 tuntia himaassa ja lähdin Abu Dhabiin ja se oli niinku sellas back to backinä ympäri maailmaa vetämistä. Et kyllä sit se vittu ekas luokassa ja bisnesluokassakin lentämisen glamouri niin häviää aika nopeasti, kun saatiin ihan niinku vittu kujalla koko ajan, kun aikavyöhykkeet menee niinku sikin sokin. Olenko nyt Kiovassa vai Abu Dhabissa? Niin, mutta siis oikeasti siis niinku ihan, kun sä saatat lentää niinku ihan toiselle puolelle maailmaa. Ja sitten, mutta sitten kun se palkka tuli aina sinne tilille, kun se on verovapaata, niin, niin. Sanotaan näin, että se motivoi. Se motivoi sitten. Just näin. Kaikki yli 10 000 euroa aina kuussa tilille käteen, niin se on kuitenkin sellainen, niin kuin, tiedätkö, niin kuin, jos sä lapioit paskaa työksessä, niin se on aika niin kuin hyvä. Tai availet ovi, kun kysyt, mitä sä teet, niin mä availen ovi. Joo. Asut niin kuin kalleimmissa hotellissa, mitä vittu maailmasta löytyy ja... Joo. Toki se, että sä hirveästi en näe mitään, että sä näet hotellin, lentokoneen, auton, ja sitten sä lennät pois sieltä. Niin just, joo. Että ei sekään nyt sen, tavallaan se henkivartijan duuni, niin ei se sellaista niinku, Kevin Costnerin bodyguard-hommaa ole, että kyllä sit se aika nopeasti lähtee glamouri pois, mutta siellä on hyvät edut ja sitten tietysti lapsista tulee kaksikielisiä tai kolmikielisiä niin kuin pysyvästi ja on siinä niin kuin oikeasti tosi paljon hyvää. Joo. Täytyy kysyä, että millainen siellä selectionissa, niin millainen se hakijaprofiili niin kuin lähtökohtaisesti oli? No siis, kaverin puolesta kysele. Joo, kaverin puolesta kysele. Joo, no siis siellä oli siis poliisitaustaisia ja sitten niin kuin CTU-ukkoja eri paikoista. Sitten oli pari vuotta aikaisemmin. Ennen se oli niin, että vaan poliisin puolelta pystyi hakemaan, mutta sitten nyt se avattiin niin, että myös erikoisjoukkopuolelta pystyi hakemaan. Mutta sun täytyy olla sitten joku, joku tausta. Täällä sun kaveri rupeaa tulla kieviin. Tai sun piti olla tosi hyvä niin kuin vastaava siviilikoulutus. Just. Että kyllä se niitä oli. Ja sitten oli tietysti näitä, sitten oli erikseen tällainen romanien ryhmä, joka sitten tulee sieltä. Muovikassi kädessä sinne vittu selectioniin ja sitten kun ollaan jossain niin kuin metässä keskellä yötä ja sitten vittu palelee siellä niin kuin, et eikö sulla takkiä? Ei. No, et tuota tuosta mun takkiä. Et eikö sulla kylmä? Et se oli niin kuin sellainen, se niin kuin hakijaprofiili on siellä. Joo. Et niin kuin, siis Euroopan kaikkien niin kuin kärkiyksiköiden niin kuin ex-operaattoreita. Just. Ketkä on sitten siellä, tai sitten jostain Ruotsin kuninkaallisesta niin kuin henkivartioporukasta. Niin just. Sellaista raidista ja yömäs. Mielenkiintoista. Ihan tosi hyvää. Ja siis ihan huikeita tyyppejä. Ja jäi tosi hyvin ystäviä. Joo, tai varmasti. Tai siis on edelleen ystäviä. Niin. Ei jäänyt, vaan on edelleen, kun asun siellä. Joo. Mä haluan kysyä kohta tästä sun toisesta erikoisjoukkuuran huipennuksesta. Ennestään mä totean, että siinä määrin, miten paljon tai siis vähän
jengi pesee käsiään, kun ne käy tuolla julkisissa vessoissa. Mun mielestä siellä voisi useamminkin olla sille ex-soffi käskemässä jengiä. No. Pese kädet. No. Tuohon kampin yläkertaan, siellä on ne himmeen isot vessat, niin siihen semmoinen joku körmy, joku sun kollega, ex-kollega siihen, pese kädet. Pese kädet. Oppis vittu jengi ole. Joo, joo, ja tässä kävi niin, palataan tuohon samaan pese kädet hommaan, niin jotkut tyypit sitten siinä esimerkiksi tässä Seesokin aikana, niin sanoi, että ei pese. Okei, sitten mä ilmoitin sit eteenpäin. Sitten tuli Nesteen joku työjohtaja, niin antoi vittu kenkää. Niin. Aha, okei. Ne lähti niinku siltä seisomaan. No niin. Että jos ei vittu piinat pestä käsiin, niin ei tarvitse tulla vittu töihin. Heippa. Ja sitten rupesi käsienpesu kiinnostaa. Tai siis se firma, joka urakoi sitä, niin sai monoa. Just näin. Joo, joo, joo. Niin sitten sä mietit, että se on kuitenkin aika iso instituutti myös toi Neste, niin kyllä, kyllä. Siinä joku, joka sen yrityksen omistaa, niin saattaa olla kohtalaisen kiukkunen. Joo. Silleen, että työntekijät ei päässyt käsiin, niin sitten loppu hitsaaminen siihen paikkaan. Kyllä. Toinen tällainen niin kuin erikoisjoukko huipentumani oli se, että mä olin tällaisessa niin kuin Team Delta, joka oli siis Euroopan komission tai EU niin kuin pääsyyttäjän virasto. Ja olin sitten siinä tiimissä suojelmassa häntä. Hänellä oli siis niin kuin 5/5 uhkataso. Hän on just Romaniasta. Vitu ärsyttävä persoon. Niin kuin ihan niin kuin apina. Kyseinen nainen. Oltiin sitten, mentiin Pariisiin ja ajettiin sitten Luxemburgista Pariisiin. Ja sitten mun ennakko oli siellä jo niin kuin odottamassa. Ja sitten minä ja kuski ja sitten tämä kyseinen rouva. Ja sitten rouva sanoi, että hän ei halua mennä sinne vielä. Me ollaan vähän ajoissa, että hän haluaa mennä johonkin muualle, mutta ei sinne, koska siellä on jotain ihmisiä, joita hän ei halua nähdä. Ja sitten yrität siinä lähisuojamiehen sanoa, että lähtö ja tulo, niin ne on kaikista vaarallisimmat. Ja nyt me ollaan täällä keskellä Notre Damea. Täällä on niin kuin vittu kymmeniä tuhansia ihmisiä. Että voitaisiko me ajaa siihen, niin kuin, koska se portti oli auki ja mun ennakko seisosin portilla, että voitaisiko me niin kuin mennä sisään sitten, niin kuin pysäytetään auto siihen ja hypätään ulos, että sä et mene sisään, mutta mä saan niin kuin mun ennakkomiehen mukaan, että mä en ole yksin. Niin hän päätti hypätä keskellä Notre Damea autosta pois ilmoittamatta mulle. Mä jäin vittu turvavöihin ja muihin siihen sitten kiinni ja sitten mä kävelin hänen kanssaan sitten siellä joku 25 minuuttia yksin. Toki sitten turhan lähellä, koska miksi sä oot näin lähellä, miksi sä oot sotilassa, sä oot ihan liian lähellä. Sitten mä en pysty tehdä mitään, jos mä oon niin kuin pidempään kuin kädenojennuksen päässä. Ja mä menin hyvin ja sitten mä sit sanoin siitä mun esimiehelle, kun palattiin sinne Luxemburgiin, että näin kävi. Ja mun mielestä tämä pitää mennä niin kuin tällaista niin kuin virkatietä pitkin. Ja sitten se meni virkatietä pitkin ja kyseinen nainen sai ihan vitumuosen hermoromahduksen sit siitä. Ja että kun häntä nyt arvostellaan ja sitten toki meiksi haukuttiin tietysti ihan paskaksi siihen sitten, mikä oli varmaan totta. Ja eipä siinä sitten mitään ja ei mennyt aikaakaan sitten muutama kuukausi, niin mä päädyin sitten kävelemään sille, että mut siirrettiin sitten pois siitä tiimistä, koska hän ei nyt sitten sietänyt mua, niin EU on sinne Belmonttiin, eli niin kuin tähän pääkallopaikalle, niin mä olin sitten siellä niin kuin tavallaan sisäringissä niin kuin stevareiden kanssa vahtimassa, kun ihmiset tulee töihin. No niin. Vittu, joka päivä maanantaista perjantaihin 9.30-20.30, joka päivä. Niin sit kun sä oot siellä ja kävelet sit, et voi vittua katsoa kännykkää edes. Niin sit mä mietin siellä, kun sä kävelet yksin siellä joskus 8 aikaa illalla, että vittu, ei vittu oikeesti, että nyt mä oon tässä. Tässä on taas tätä samaa nostalgiaa, että tähänkö mä päädyn niin 16 vuoden jälkeen. Vähän semmoista ympyrä sulkeutuu. Joo, joo. Pistää, että jos varusmies polleena on kiertänyt jotain kiertovartioa, niin joo, se oli erilaisella sitä tontilla, joo, kyllä, mutta joo, kuitenkin. Ihan sama homma. Joo, just näin. Joo, käyt vähän ovia kokeilemassa. Joo, joo. Ei mitään, mä olin sitten siinä, mitä vajaa 10 kuukautta. Ja sitten mä pääsin niin kuin Frans Timmermansin tiimiin. Ja sitten olin siinä se, mitä oli ennen kuin sitten lähiä. Sitten oli muitakin komissaareja, kenen kanssa matkusteltiin. Se oli ihan, joo, mutta se on sellainen. Joo, semmoinen stintti. Semmoinen stintti, joo. No, mutta sitten sulla on tullut tämmöinen niinku eräänlainen, tai vähän toisellaan erikoisjoukkouran huipentumuksessa, että päätet tähän erikoisjoukot-sarjaan messiin, niin millainen kokemus se on ollut? No, se on varmaan jo, nyt te olette kaikki kolme älykääpiöitä haastatellut ennen mua, niin tämä on varmaan teille ihan tuttu homma.
että meiksi Janne ja Robin ihan ollaan oltu siis niin kuin ihan alusta asti. Joo. Tässä pitkässä projektissa, en tiedä kuinka monta, varmaan 7 tai nyt tässä vaiheessa jo 10 vuotta, kun sitä alettiin pitchaamaan. Tuo oli pitkä tie, että saatiin niin kuin läpi. Okei. Okay. Ja eihän siinä, se on ollut ihan hauska kokemus. Hauskoja hetkiä siinä, kun joku sanoi, että tosi hienosti te olette valmentanut noita ja niin kuin kouluttajat, miten hienosti ne esiintyy kameran. Te olette varmaan käyttänyt tosi paljon aikaa tähän niin kuin tällaiseen niin kuin kameran edessä olemiseen, niin se oli kuitenkin vittu puhas nolla. Se oli niin kuin autosta pihalle ja vittu, nyt lähti. Aha, siinä oli niin kuin nolla valmentamista. Ja ei mitään retakeja eikä muuta. Ja. Niin, että se, että kun TV-kamerat tulee sanotaan erikoisjoukko, operaattorille, että näyttele erikoisjoukko-operaattoria, niin siinä ei tarvinnut ihan hirveästi kaivaa näyttelijän lahjoja esiin. Että se ei, menee siis, aika luonnostaan. Se menee, joo. Ja ne, mitä nyt on siinä, kaikki mikä ei mene luonnostaan, niin kaikki näkee sen televisiossa, kun mä joudun vittu lukee niitä properilta niitä juttuja, niin se näyttää vähintäänkin saatana naurettavalta, kun mä sit blue screenit niin yritän vittu tihrustaa. Mä etän parantaa seuraavalle kaudelle. Mutta en ole kiinnittänyt huomioon, täytyy katsoa sillä silmällä nyt jatkossa sitten. Silmä, kaikki, joo, mä oon saanut siitä aika paljon kommenttia. Joo, Jani lukee kirjakieltä sieltä. Joo, mutta se on ollut ihan hauska matka ja mä oon tykännyt tosi paljon siitä. Tosi hyvää porukkaa, kenen kanssa tehdään. Ja sitten niinku, Bunny J niinku, tuotantoyhtiönä on ihan huippu niinku, tuohon. Ja oikeastaan meillä on vapaat kädet ja siinähän ei, niinku, nehän ei pysty vaikuttamaan mihinkään, kuka lähtee ja koska lähtee. Me ollaan niin kuin saaneltu aika tarkat säännöt, miten me suostutaan tähän niin kuin hommaan, mutta myös sitten formaatin haltijahan on niin kuin brittiläinen, niin kuin tämä Bunny J International, niin sehän on sitten taas niin kuin tarkastanut meidän kaikkien CV:t ja kaikki muut, että sekin on niin tosi tarkkaa, kuka siellä kouluttaa. Juuri niin. Että se on, sekään ei ole niin kuin sellaista, niin kuin, että tuosta noin vaan metsästä repästään joku. Karskin näköinen äijä. Niin. Joo, se on tosi tarkkaa. Joo. Nyt on tullut jonkun verran pidetty yhteyttä sitten näiden muutaman OG-äijän kanssa. Ollaan tässä IG-välityksessä sitten kirjoiteltu. Meinasin just kysyä sitä nimittäin, että onko teillä ollut niinku tavallaan vähän kuin, haluatko miljonääriksi juontajilla on ilmeisesti joku tämmöinen oma vuosittainen tapaaminen, mutta onko erikoisjoukot, operaattorit, tai siis tämän TV-formaatin muista maista, niin ei ole mitään yhteisiä meet and greetejä ollut. No hei, tuotantoyhtiöillä on ollut tällainen meet and greet, meitä ei siihen kutsuttu, mutta ei sielläkään niitä ollut niitä Foxia ja muita, mutta niiden kanssa me nyt ollaan tässä niin kuin kirjoiteltu. Oikeastaan se lähti niin, että ne alkoi kirjoittelemaan sieltä niin kuin meille, mikä oli ihan hauska juttu. Joo. Alkoi seuraa IG:ssä ja kommentoimaan. Siistiä. Niin se oli ihan hauskaa. Olisi se ihan hyvä. Varmaan sellaisen voisi järjestää, mutta se voisi olla sitten ehkä jonkun sen formaatin haltija. Niin. Koska on se tehty nyt jo aika monessa maassa. Niin, kyllä. Se on niin kuin. Mutta joo, se on hyvä. Se on ihan hauska. Nyt tulee 3. kausi. Aletaan syksystä kuvaamaan. Okay. Ja jos kysytti jotain, niin en tiedä ketä tulee. Ja jos joku olisi sanonut ne nimet, niin mä en tiedä ketään. Niin. Että se on niinku sama ihan homma. Tässä olisi tämä käästi, sitten kaikki sanoo, joo. Ja sitten meikö se on vittu, en tunne. Ja mulla on aina helppoa, kun se on niinku tyhjä liitotaulu. Mm. Sitten mä luon sen niinku, heti kun mä näen ne, niin sitten totta kai sä alat sitten katsomaan, okei, toi suoriutuu noin ja toi suoriutuu näin. No. Että se on kyllä ihan ok. Ja sitten saadaan kouluttajat, niin mehän ollaan tosi niin kuin aktiivisesti siinä, että mitä tehdään ja näitä tehtäviä suunnitellaan ja tehdään niin kuin, nyt vaikka esimerkiksi tämä vesitehtävä, en tiedä sanoksi Robin, niin kun en mä kuunnellut sen kautta tätä hommaa, niin oltikohan me joku 6 kertaa se autotehtävä sen kanssa, jossain vaiheessa olikin, että nyt alkaa vittu riittää, hukkukoot saatana, jos ei nyt vittu onnistu pääsemään ulos, niin sit saa hukkuu. Et kyllä niin kuin, me tehdään ne kaikki ja testataan ja toki ne kuvataankin, kun me tehdään ne, mutta siis niin kuin, ne turvallisuusasiat käyvät niin kuin, kymmeniä kertoja läpi. Niin kuin. Joo. Et se on tosi tärkeää. Vaikka ne on kirjoittanutkin kaiken näköiset waiverit, mutta ei sellaista vapaudu vankilasta korttia ole kellään. Jos jotain, niin tapahtuu jotain. Niin sitten. Mikä on ollut kuumottavin tilanne, mitä siinä sarjassa on ollut?
En tiedä, olisiko se ollut siinä ykköskauheeseen, kun se, mikä tämä oli, tämä rap-artisti meni sinne alle, kun se piti hakea siellä, kun se oli jumissa. Ah, niin, toi, oliko tämä Musta Barbariksi? Niin, Musta Barbari, joo. Kyllä, just ne. Joo. En tiedä, olisiko se, on siinä ollut paljon sellaisia niin kuumattavia tilanteita, mitä ei sitten niin näytetty vaikka ykköskauheella, niin on henkilöitä, ketkä sitten, ei nyt mulle, mutta ne on ollut hauskoja tilanteita, kun sitten esimerkiksi minkä takia kakkoskaudella, niin kaiken kameramiehin näissä ampumatehtävissä, niin oli vittu puffit naamalla, niin oli sen takia, kun ykköskaudella niin tammuttiin vittu helvetin montaa, niin suuhun. Eräät kilpailijat rätki useampaa kameramiestä. All right. Ja sitten niillä oli vittu naama auki tai hampaat halki ja huulet halki. Ja. Joo, niitä ei tietenkään voinut sitten näyttää siinä. Niin jos se oli joku sivuri, niin olisi voinut näyttää, mutta sitten kun ne ampuu kameramiehiin, niin niitä ei voi näyttää. Ihan särkyy illuusiot, joo. Ei siinä oikein sellaisia niin kuin hirveän kuumottavia juttuja ollut, kun ne turvallisuusasiat pidetään tosi hyvin niin kuin hanskassa. Että joo. Enemmän se on ollut, niin kuin, ollut hauskaa nähdä näiden ihmisten matkaa siitä, että kun ne tulee sinne ja ketkä sitten selviää tosi nopeasti, itse pystyy jo niin kuin seulomaan, että vittu, tosta voisi laittaa suoraan, että painukaa helvettiin. Joo. Niin kuin, sellaista se vaan on. Niin se on tälläkin kaudella, että siellä on sitten muutama onnenonkia vähentääkin mukana. Joo. Toki se on tosi vaativaa, että se tulee tosi nopealla aikataululla, että nytkin tämän kauden niin kuin, tilaus tuli aika siis silleen viime metreillä. Ja sitten henkilöstö, joka sitä alkaa niin kuin tekee castingia ja muuta, niin onhan se nyt silleen, että sulle soitetaan vaikka kesäkuussa, että vittu lähde lokakuussa tällä se homman esiä helvetin monta kuukautta aikaa on niin kuin reenata siihen. Jep. Ja sitten kuitenkin siellä on niin kuin empatia nolla. Että se on niin kuin uit tai huku periaatteella. Joo. Mutta täytyy sanoa, että se on kyllä ihan makeet just noilla ekoilla tuotantokausilla ainakin just se, että kun siellä on aika erityyppistä osallistujaa, että se, että niin kuin ne kaikista ehkä sillä lailla, no kovakuntaisimmat nyt näkee aika nopeasti, mutta just se, että se on ollut kyllä ihan kiva, että aika pitkälle siellä on pystynyt kuitenkin niin kuin osa semmoisia, ei välttämättä ihan hirveästi tikissä olevatkin roikkumaan mukana, että siinä on vähän niin kuin sitäkin kautta päässyt näkemään just sitä eroa, että jos kaikki ne kovimmassa tikkarissa olevat kaverit tois ne, jotka jää sinne niin kuin tokasta jaksosta lähtien, niin siinä vähän niin kuin hävii se perspektiivi ehkä siitä niin kuin fyysisestä kuormituksesta, mitä se oikeasti on, että sitten kun siellä on vähän semmoista referenssipistettä, jotka on perässä vedettävinä ja niin tuskailee sen homman kanssa, niin sitten on ihan kiva katsoa niin kuin siitäkin perspektiivistä. Niin ja eihän erikoisjoukkojen tarvitse olla paras mahdollinen niin kuin fysiikaltaan niin kuin oikeastikaan. Sehän on enemmän niin kuin korvien väliä. No mä olin just tätä sanomassa, että sitä kautta tulee tavallaan se korvien välistruggle, niin tulee vähän enemmän esille. Niin. Et enemmän se on sitä, että vaikka sä et pystyis tekemään jotain, mutta mä näen, että sä yrität tai sä teet. Joskus oikeasti täytyy olla se, että sulla täytyy olla jotkut standardit, A-pisteeseen B pitää pystyä menemään, ja jos et sä mene, niin sit se on karsiva. Mutta paljonhan se on sitä niinku henkistä, tai enemmän, mä sanon, että 80% se on niinku henkistä hommaa, kun sit sitä niin kuin fysiikkaa. Just niin. Ja jos sulla on fysiikka kunnossa, kun sä tuut tonne, niin kyllä sä pärjäät mukana. Ja me ollaan kuitenkin tällainen psykofyysinen kokonaisuus, niin sitten jos pää pettää, niin pettää fysiikkaa, ja jos fysiikka pettää, niin pettää pää. Just näin. Ja sitten jos ihmiset ei ole koskaan löytänyt, että missä oma niin kuin raja kulkee, niin sitten kun se tuolla löytyy, niin sitten joku kestää sen, joku ei kestä. Joo. Että se on niin kuin, sitähän se niin kuin on. Sitä se on myös meidän pääsykokeessa. Just näin, osa sitä kokonaisuutta. Niin. Joo. Joku ottaa sen paremmin ja joku ottaa sen huonommin. Joo. Just niin. No mitä, onko tulevalla kaudella, niin ruuvataanko ruuvia entistä vielä tiukemmalle? Mä sanoin, että varmaan fyysisesti aletaan olemaan niin kuin sellaisilla niin kuin alueilla, että siitä ei enää, niin kuin, siinä ei ole enää pointtia kiristää hirveästi enää niin kuin fyysisesti. Koska sit tulisi tällaisten niinku ex-urheilijoiden niinku leiri. Joo, niin. Ja sitten me ollaan nähty, että ex-urheilijatkin niinku putoaa sieltä niinku pois. Sitten kun sä otat niitä sen ruoan ja levon ja optimaaliset harjoitteluolosuhteet ja muut pois, niin se ei olekaan enää kivaa. Just näin. Ja mullehan ne kotoa sanotaan jalkapallosta, mun poika on niinku
nyt ollut tällaisessa maajoukkuetason niin kuin leirityksissä ja muuta, ja aina valittaa mua, että mitä vittua sä tiedät jalkapallosta. Mä sanoin, että en mä tiedä mitään jalkapallosta, mutta mä tiedän, mitä urheilijat tehdään. Että noissa potkupalloilijoissa, niin vittu ei olisi kukaan päivääkään meidän yksikössä töissä idolleista. Että niin kuin, mä laitetaan niille se rinkka selkää ja unia lepo pois, niin sit se on niin kuin sillä selvä. Tuo vittu kääpiö messi ei kestäisi päivääkään. Mutta sitähän se niinku on. Et niinku sitä henkistä kanttia ja ei sit haluta tehdä mitään urheilijoiden niinku tällaista kesäleirihömpötyshommaa. Mm. Vaan me oltaisiin haluttu alusta asti, että se olisi niinku, me oltaisiin haluttu ihan alusta asti, että olisi ollut taviksia. Joo. Ollaan joka tuotantokausi sanottu, että me haluttaisiin taviksia sinne. Niitä yritettiin, että 50-50, mutta ikävä kyllä me ei olla se, kellä se pito on tässä tapauksessa, niin se piirtää kello liituu ja se määrää säännöt. Ja itse asiassa Suomen kansa määrää säännöt, koska Suomen kansa haluaa nähdä näitä samoja julkkiksia ja Tanssii tähtien kanssa tähtiin, niin jokaisessa TV-showssa, niin silloin Sillä mennään. No, just näin. Mutta että olisi kiva nähdä, koska siellä olisi aika paljon potentiaalia ja sitten tulisi uusia tanssien tähtien kanssa tähtiä, jep, mitä voisi taas käyttää muissa ohjelmissa. Niinpä. Sitä itse asiassa tarvittiin myös jossain kohtaa kysyä, että milloin joku teistä on mukana Tanssii tähtien kanssa. No, jos mä veikkaisin, että se on, niin se on Janne. Joo. Aina kun mulle soitetaan tuotantoyhtiössä, niin mä sanon, että ennen kuin sanon mitään, niin mä sanon, että en ole lähes mihinkään Tanssii tähtien kanssa kilpailuun. Aina. Ja sitten on aina hyvä. No hyvä, tästä voidaankin mennä sitten tehdä. Kyllä on meitä niin kuin joitain kyselty johonkin ohjelmiin, on muakin kysytty yhteen toiseen ohjelmaan, mutta en mä sitten mennyt sen. Joo. Ja tämä on ensimmäinen podcast, mitä mä ikinä teen. Yes, right. No niin, nyt sekin on korkattu. En ole johonkin kysytty, mutta en ole koskaan mennyt. No niin. World first. Neitsyys meni tässä. Niin, no niin, sitten ei mulla toivottavasti enää. Toivottavasti me ollaan oltu helliä. Joo, mulla ei ole enää niin kuin mitään, nyt ei enää mitään kynnystä. Kaikki voi kysyä, kun mä tuun. Ei, jokainenhan laatii itselle omat tällaiset niin kuin henkilöbrändit ja jokainen tekee mitä itse haluaa. Mm. Just näin. Joo. Eipä siinä se on ollut ihan hyvä. Joo. Mites sä rokkaat tätä brändiä sun lippiksesi ja paidas? Mikäs tää on Polar Apex? Polar Apex eli Polar Apex. Eli tää on samaan aikaan perustettu yritys oikeastaan, kun mä lähdin tonne EU-hun töihin. Meitä oli paria jätkää tässä niin kuin alussa ja meidän piti vähän niin kuin autotallista turailla juttuja, mutta se sitten eskaloitu aika nopeasti. Ja eipä siinä, nyt mä oon täyspäiväiset siinä toimitusjohtajana. Me oikeastaan niin kuin innovoidaan ja tehdään ja valmistetaan tuotteita loppukäyttäjillä. Ja loppukäyttäjät on tässä tapauksessa sitten viranomaiset ja armeijat. Ja tehdään erinäköisiä kilkuttimia sitten niille, tehdään äänenvaimentimin suojia ja käden suojia. Niin oikeastaan niin meidän toiminta-ala on niin äärikylmät ja äärikuumat olosuhteet. Sitten ollaan tehty muutamia isompia projekteja, niin kuin, jotka ei kuulu niin core-bisnekseen, niin suunniteltu rinkkaa Ranskan armeijalle ja okay. Tällaisia muita kilpailutuksessa ollaan nyt Fjeldyk-pussien osalta Norjan puolustusvoimien kanssa. Ja tällaisia nyt ollaan tehty taisteluasu, sellainen, joka eristää niin kuin taistelijan kylmältä. Joo. Käytännössä 100%, mutta sä pystyt tekemään sillä sun duunit. Ja sitten nyt jos mietitään, mä kävin esittelemään sitä nyt niin kuin sellaiselle niin kuin Department of Defensein niin kuin Foreign Competitive Testing Program, joka on niin kuin ainoa ovi niin käytännössä, koska Amerikassa on tämä Buy American Act, eli jenkkiarmeija ei voi ostaa muuta kuin Amerikassa tehty. Niin tämä ohjelma on ainut niin kuin kongressin hyväksymä ohjelma, jossa loppukäyttäjä voi olla suoraan yhteydessä muuhun. Mutta sitten sut pitää hyväksyä siihen ohjelmaan. Mä kävin esittelemässä nyt mun yhtiökumppanin kanssa. Siellä sitten näitä meidän tuotteita, ja sitten ne sai vähintäänkin niin kuin äärimmäisen hyvän vastaanoton. Ja nyt sinne tarvittiin sitten partiohalaria ja sitten tätä arktista taisteluasua. Ja sitten se on suunniteltu yhdessä Pirkka Hantun kanssa. No niin. Meillä on sellainen kova suunnittelija.
Juhana Antila, joka on just valmistunut tuolta, kova reserviläinen, on valmistunut tuolta Aalto-yliopiston suunnittelupuolelta. Ja no niin. Se on tuossa meillä duunissa ja ollaan tehty näitä, sitten ollaan tehty busseja ja tällaisia multispektraalipeitteitä sitten meidän yhteistyökumppaneiden kanssa, ja tästä on nyt sitten kaupattu erääseen maahan, joka käy sotaa, ja ne on sellaisia tuotteita, mitkä on tällä hetkellä sit myös meidän puolustusvoimien niin kuin hankinta- ja testilistalle. Kova. Että se on, sanotaanko näin, että se on erilaista stressiä, että kaikki harmaat hiukset, mitä on tullut, niin on tullut, ei ole tullut vittu sodassa tai sukeltamisessa tai perhearjessa tai missään muussa, vaan kaikki on tullut niin kuin tässä yritystoiminnassa. Just niin, että nyt joutuu availemaan läppäriin ja Excelit auki ja siinä taas älä paniko. Ja sitten ei niin kuin saman päivän aika voi olla niin kuin hillitön onnistuminen, ja sitten sä voit istua sohvalle miettiä, että pitäisikö ampua haulit vittu hattuun. Niin kuin, ja tämä voi tapahtua pari kertaa päivässä. Ja jos joku kysyisi muuta, että kuinka siistiä yrittäjä, jos on, että vittu, se on ihan hirveätä paskaa. Ihan kauheata. Niin kuin ihan vittu infernaalista paskaa. Ja mutta on siis ollut se, että se on antanut vapauden sit niin kuin, esimerkiksi, että mä voin sitten treenata päivällä tai mä voin kellottaa mun omat työajat ja niin kauan kuin mä teen kaikki mun duunit, niin mä oon vähän tällainen ylisuorittaja, jos ei tule niin kuin ilmi. Joo. Niin sitten mulla on enemmänkin sit hankaluuksia siinä, että et yrittää sit saada aikaa perheelle ja muille. Mut nyt pitää takoa sitä, kun rauta on kuuma ja samaan aikaan ei pysty olemaan hyvä perheisä ja aviomies ja toimitusjohtaja. Tai varmaan joku pystyy, mutta mä en pysty. Sit jostain on tarvinnut antaa nyt vähän släkkiä, että mä voin sit myöhemmin olla se. Just näin, joo. Ja koska ollaan me ehkä Suomen nopeiten rahoitettu startuppi ikinä sitten, kun saatiin niinku rahoitus. Löydettiin oikeat ihmiset, niin siinä meni 3 viikkoa siitä, kun mä pidin sellaisen niin kuin laptopilla 0 myyntiä, PDF, ja sitten siinä tuli vaan vieras, ja sitten pidin sellaisen tunnin monologin siinä, ja sitten vaan kiitos ja kiinni, ja sitten 0 palautetta, ja aha, olipas kummallinen, ja mä olin jo muutaman kerran vetänyt, että se alkoi kulkea aika hyvin, ja illalla sellaisin sitten joskus 11 jotain vittu Facebookia tai IG:tä ja sitten kilahti sähköpostia. Ja sitten siinä vaan meidän pankkiin ilmoitti, että kaikki uskoo suhun, kaikki uskoo tiimiin, kaikki uskoo tuotteisiin, kaikki haluaa sijoittaa. No niin, all right. Niin, ei niin sitten sit seuraavan päivän soitti perään, että hän haluaa nyt edelleen niin painottaa, että tämä ei ole se, miten startup-maailma menee, että startup hakee 9 kuukaudesta vuoteen rahoitusta, se ei saa. Että se on se, miten se menee. Että tämä on ensimmäinen kerta hänen uran aikana, kun tämä meni näin. Okei. Just näin. Mutta sitten varsinaisesti tuo sota, kun tuli, niin se nyt ei ainakaan niinku ole hidastanut että meidän niinku myynti ja muuta. Että se on, tällä hetkellä kaikki asukkuudet on niinku valtiollisia niinku asiakkuuksia ja loppukäyttäjiä ei myydä. Oikeastaan 100 pätsi tehtiin kuluttajille silloin ihan alkuaikoina, mutta se oli kyllä vittu viimeinen. Sen jälkeen, kun Jorma Virroilta soittaa vittu 10. kerran, että saako alennusta ja muuta, niin mä mietin, että oli muuten vittu viimeinen vaimennin suojien erä, että en tee enää yhtään. Et mä voin sitten jolleen, joka haluaa olla jakelija, niin mä voin sitten tehdä jonkun 400 kappaleen erä, mutta Jorma saa sitten soitella sille. Mutta joo, pari juttua tuohon liittyen se yrittämisestä ensinnäkin, niin muutenhan se on se kiva, mutta toimitusjohtaja on yleensä ihan hirveän mulkku. Joo, se pitää paikkaa, se on, joo. Se on, mutta ja tästä tapauksessa, niin ei me monta työntekijää, mutta nekin, ketkä on, niin voi varmasti yhtyä tähän. Mä oon kyllä aika niin kuin, mä oon aika suorapuheinen, että munkaan ei jää koskaan kyllä niin kuin mitään epäselvyyttä siitä, mitä mä haluun, tai miten mä haluan, että joku asia tehdään. Ja ja sitten joskus on vaan sellaisia aikarajoja, että mä sanoin, että sulla on vaikka 6 tuntia aikaa suunnitella tää tai saat kenkää. Ja sitten performoi uit tai huku. Ja siis mä oon alusta sanonut jo, että mä käytän paljon aikaa rekrytointiin, mutta ja siihen, että mä tutustun kuka sä oot, mutta vittu kenkää tulee niinku armotta heti, jos ei niinku pysty niinku toimittamaan sitä, mitä sanoo. Just näin. Sä et kuitenkaan mitään selectionin järkkää. Se on eräänlainen selectioni. Okay. Se on vähän sellaista, toi on aika raadollinen maailma, ja sitä on joutunut kantapään kautta oppia, että melkein niin kuin kaikki virheet, mitä voi vaan niin kuin tehdä
yrittäjyyteen liittyen, niin on tullut tehtyä. Että niin kuin, et sit se on aika niin kuin raju polku ja varmaan aika moni olisi lyönyt hanskat naulaan nyt jälkikäteen ajatellen. Silloin kun sä alkuvaiheessakin oot monikymmenen tonnin lasku ja 3 euroa tilin rahaa. Että millä sä niin kuin ne maksat, niin siinä olisi joku vetänyt tulpa irti. Jep. No mutta tossa vähän taas samaa yhtymäkohtaa, että varmaan monta kertaa erikoisjoukkourallakin on ollut erinäisissä paikoissa, missä on siinä hetkessä ollut aika perseestä ja aika paskaa ja moni muu olisi saattanut vetää tulpan irti. Niin. Niin, mutta monet, ne on ollut sellaisia, että sä et pääse, vaikka sä vetäis tulpa irti, niin sä oot kuuse silti. Niin sit on, se on turha vetää tulpaa irti, kun miettii, että me pääset täältä mihinkään. Eli täytyy kaivaa tarpeeksi hyvä kuoppa, että sieltä ei pääse ylös, niin, niin. On pakko tehdä. Joo, on ollut montakin kertaa. Mutta ehkä se on osa sitä myös, että ei osaa luovuttaa tai ei jäänyt periksi. Just näin. Ja kaiken maailman riissejähän tästä tulee vittu tuohon IG-syötteeseen just niin kuin niin. Sitähän se niin, ja sit, mutta sitä se niin kuin on. Nyt rupeaa niin kuin ymmärtää, että oikeasti se on työntekoa vaan. Eikö se ole sitä, että niin kuin, jollei mä kirjoitin, kun joku kyseli jotain, niin mä kirjoitin, että kyse ei ole niin kuin motivaatio, vaikka mun urheilun kannalta, niin kyse on motivaatio. Jos mä tekisin ne asiat sen takia, että mä oon jotenkin motivoitunut, no vittu mä tekisin mitään, mä olisin lihava kuin sika. Kyse on itsekurista ja siitä, että mä haluan tehdä ne jutut. Vaikka sataa tai on tosi ikävää tai vituttaa tai itkettää tai on muuten paska olo, niin silti mä teen ne. Just niin. Ja se on varmaan se asenne, mihin mä oon niin kuin tämän 16 vuoden tai 25 vuoden aikana, ei se ole pelkästään erikoisjoukos, vaan se on ihan konventionaalisessakin armeijassa kaikilla tasoilla, niin sama homma, että ei vaan, niin kuin, ei vaan luovuta ja vaan jatkaa ja tekee ja vähän niin kuin J.K. Willinkin niin kuin hommaa, että sä epäonnistut, niin pitää olla kiitollinen, että sä saat tehdä se sama asia uudestaan paremmin. Joskus se vaan sylettää ihan saatanasta, mutta sellaista se niin kuin on. Että ei voi antaa periksi. Hyvin sanottu. Joo, asiat ei tapahdu, ellei niitä laita tapahtua, eikö se voi näin? Joo, kyllä, joo. Joo. Vähän hei itse asiassa vielä tähän liittyen, niin mulla tuli nyt vaan mieleen se, että meillä tuli ihan mielenkiintoisia puolustusteollisuuden alan uutisia täällä kotisuomessa nyt. Oliko se viime viikolla, kun tämä Summa Defense yhteenliittymä, miksi sitä nyt voisi kutsua, niin siitä uutisoitiin. Onko tullut sulla vastaan? Joo, on tullut. Saman päivän aikana tuli joka paikasta uuteesta. Me ei olla kyllä liittymässä siihen mitenkään. Mä sanon, että mun kännykäs on enemmän tietoja. Ja yhteystietoja niiden loppukäyttäjille. Just ne. Ja niille armeijoille, joko suoraa tai muuta, kun sitten kun mä katsoin heidän taustojaan, niin en tiedä mistä he meinaa nyt sitten tämän ja kuinka nopeasti meinaa mennä pörssiin, mutta ei muuta kuin onneksi olkoon tervetuloa tämän alan pariin. Noniin. Voin kertoa, että mä oon 2 vuotta ollut tuolla pöydän alla imemässä parruu, vittu, odottanut, että sieltä putoo murui. Ja sitten syö hyökännyt niihin. Yli 2 vuotta meni, että mä istuin pöydässä, missä henkilöt, jotka käytännössä vittu pyörittää Euroopan tätä puolustusteollisuutta, oli syömässä kutsuttuna illallisena. Sillä, että mä oon tasavertainen, niin silloin mä sanoin mun yhtiökumppanille Olli Paloheimolle, että nyt on jotain tehty oikein, kun me istutaan tässä syömässä, eikä me olla tuo vittu niin pöydän alla lutkuttamassa munaa. Mutta siihen pöytään ei niin kuin pääse. Se on todella pieni porukka. Sitten mä kelasin, että niin kuin, ne ihmiset, ketkä tekee satojen miljoonien myyntejä, että se on tosi hajautunut. Mutta se itse asiassa ei ole. Samat ihmiset ristii omistaa eri brändejä, eri tehtaita, muita. Joo. Niin sitten tavallaan se raha pyörii aika hyvin pienessä niin kuin, just piirissä, näin. Kun sanotaan, että myydään vaikka Saksan Bundeswehrille tai Puolalle tai Ranskalle tai muualle, niin sinne tunkeminen, niin se ei... Ei tapahdu yhdessä yössä. Niin kuin niiden miesten syli ei istuta ihan tuosta noin vaan. Just näin. Tai ainakaan kukaan mies. Hyviä vinkkejä. Joo, tässä päästiinkin. En älynyt, että me puhutaan näin paljon puolustusteollisuudesta. Tästä olisi saanut kokonaan varmaan oman jakson tehtyä. Mä luulen, että meidän pitää ottaa vielä semmoinen jakso jossain kohtaa. Voidaan me jossain kohtaa ottaa. Mutta siis se on näin, että se on tosi kilpailtu ala, mutta sitten kaikki perustuu sielläkin niinku tavallaan niihin henkilöihin, ketä
kenet sä tunnet. Joo. Se, että mä tunnen niin, kuin niin, että mä saan tuotteet loppukäyttäjälle omilla henkilökohtaisilla suhteilla testiin, niin se on niin kuin ympäri Eurooppaa, niin se on tosi iso plussa. Ja vasta itsekin on alkanut ymmärtää niin kuin vasta myöhemmin, että tätähän nyt niin kuin mun ehdottomasti kannattaa hyödyntää. Hmm. Ja sitten tavallaan, sit kun sä oot päässyt niiden valmistajien ja muiden sinne niin kuin porukkaan, niin se on se vie aikaa. Hmm. Joo. Että se ei ole ihan niin kuin, ei ole mitään sellaista niin kuin numeroa, mistä sä voit soittaa. Just näin. Että tonne vaan. Tai voithan sä soittaa kelle tahansa, mutta tota. Niin. Vastausta et saa. Mm-mm. Joo. Hei, aivan loistavaa. Musta tuntuu, että me ollaan tässä vaiheessa päästy taas tavoitteeseen, mitä me kyllä ville. Kyllä vai. Kyllä vai. Hei, kiitoksia Jante. Kiitoksia. Tämä oli suuret todella siistiä, todella mielenkiintoista ja tsemppii jatkoa. No niin, kiitoksia. Mulla oli mukava olla täällä. Yes. Moro. Kiitti, moro.